Kolmion elokuvateatteri sijaitsi Kauhavalla. Teatterisali suunniteltiin ennen talvisotaa 1939 valmistuneeseen Nurmen pitkään liike- ja asuintaloon. Se oli rakennettu Lauttamuksen raidin varrelle. Talossa toimi Nurmen perheyhtiö. Alun alkaen elokuvasaliksi suunniteltu teatteri oli silloin maaseudulla harvinaisuus. Teatterin valmistuttua talvisodan kynnyksellä vuokrasi Martti Nurmi teatterin muutamalle paikkakunnan nuorelle miehelle. Kolmion nimi ei johtunut tasasivuisesta kolmiosta, vaan siitä, että teatteritoiminnan ensimmäisinä vetäjinä olivat nuo kolme miestä. Sotaajat olivat kovia ja miehet luopuivat vetovastuusta. Kolmio nimenä säilyi, kun teatteri 40-luvun alussa siirtyi Nurmen suvun hoitoon. Eteistiloissa eli aulassa oli tulevien filmien mainoksia, julisteita ja valokuvia elokuvien sisällöistä. Elokuvateatteri Kolmiossa esitettiin tuolloin kaksi filmiä viikossa, maanantaista torstaihin ja perjantaista sunnuntaihin. Useimpina ellei kaikkina päivinä oli erikseen kello 7 esitykset ja kello 9 esitykset. Kuviona Kolmio säilyi teatterin logossa, jonka pääsylipuissa se komeli. Pääsyliput myytiin aulatilassa ja ne lunastettiin kassalta. Paikkakartasta asiakas valitsi istumapaikkansa. Se merkittiin karttaan ja asiakas sai käteensä lipun, joka esitettiin teatterin ovella vahtimestarille ennen elokuvasaliin menoa. Teatterin suunnittelijana oli arkkitehti Arne Ervi. Hän oli Alvar Aallon ohella yksi sodan jälkeisen ajan tunnetuimmista arkkitehdeistamme. Teatterissa oli sekä ylä- että alakerta. Alasalissa eli permannolla oli 120 paikkaa ja yläkerrassa eli parvella 80 paikkaa. Kaikkiaan istumapaikkoja oli 200. Arkkitehti Ervi työskenteli tuolloin ennen sotia Alvar Aallon arkkitehtitoimistossa. Aallon suosima funktionalismi toteutui teatterisalin suunnittelussa. Tilat olivat käytännöllisen kaunista jälkifunktionalismia. Kaarevia muotoja rakenteissa, pylväitä sekä hienoja puisia äänipaneeleita seinillä. Väritys ruskean eri sävyjä sekä mustaa. Teatterisalin mittasuhteet olivat asialliset ja hyvin toimivat. Kun tuli saliin, tunsi tulleensa tilaan, jossa kohta kokisi elokuvan lumon. Teatteri Kolmio syntyi juuri oikeaan aikaan. 30-luvun lopulla alkoi Suomessa elokuvien kulta-aika. Ihmiset janosivat viihdettä, jota tanssimisen ohella tarjosi elokuva. Suomessa oli kolme elokuvayhtiötä, Fennara-filmi, Suomi-filmi sekä Suomen filmiteollisuus. Viimeksi mainittu tuotti pelkästään yhdessä vuodessa 10 elokuvaa. Näiden lisäksi etenkin Amerikan Hollywood tuotti synkkiin sotavuosiin ja sen jälkeisiin aikoihin lohtua ja elämän uskoa. Ensimmäinen elokuva Kolmiossa oli suomalainen Miehen kylkiluu. Parikymmentä vuotta sodasta elokuvien esittäminen tuotti tasaisesti rahaa, etenkin kun suvun jäsenet toimivat teatterin eri tehtävissä. Nurmen perheen täysi-ikäiset lapset hoitivat teatterin joka päivästä toimintaa. Laila Nurmi hoiti elokuvien tilaamisen ja käytti elokuvaprojektoreita. Kun muutkin sisarukset kävivät Helsingissä elokuvakoneen käyttäjän kurssin, olivat kaikki kynnelle kykenevät valjastettu elokuvien pyörittämiseen.
Hoidettavana oli paitsi filmien tilaaminen, mainosten laatiminen, lippujen myynti, vahtimestarin toimi, filmien haku sekä vienti juna-asemalle sekä itse elokuvien esittäminen. Filmit tulivat Kauhavan asemalle metallilaatikossa. Ne vietiin teatteriin polkupyörällä, jonka edessä oli lava. Painava filmilaatikko kannettiin jyrkkiä portaita pitkin ylös korkealla sijaitsevaan konehuoneeseen. Työ konehuoneessa alkoi, kun konehuoneen generaattori hurahti käyntiin ja tasasuuntaaja alkoi hehkua kello 18.40. Projektorina oli saksalainen Ernemann. Aluksi filmit esitettiin tuolla yhdellä Ernemannilla. Kun filmikela oli näytetty loppuun, täytyi pitää lyhyt tauko esityksessä, sillä uusi kela piti vaihtaa projektoriin. Kun myöhemmin saatiin käyttöön toinen projektori, tuli elokuvanäytöksestä yhtenäinen ilman taukoja. 50-luvun lopulla hankittiin Kinemascope-laitteet laajakangas filmejä varten. Kun filmikela oli näytetty, täytyi se kelata kelauslaitteella takaisin alkuun. Levysoittimelta soitettiin saliin odottavalle yleisön musiikkia. Kun elokuva alkoi, salin valot himmennettiin ja näytös alkoi. Kun ensimmäinen kela oli näytetty, täytyi seuraava kelallinen filmiä olla jo pujotettuna toisessa projektorissa. Oli taitoa vaativaa saada valmiina syötetty filmi alkamaan ilman, että näytökseen tuli häiritsevää välkkymistä edellisen kelan loppuosasta. Kaiken Hollywood-unelmatehtaan tuottamien spektaakkeleiden ohella suomalaisia yleisömenestyksiä olivat 30-luvulla Pohjalaisia, Kuriton sukupolvi, Vieras mies tuli taloon. 40-luvulla Voi kallis Suomenmaa ja Niin se on pojat. 50-luvulla Mä oksalla ylimmällä sekä Pieni luutatyttö. 60-luvulla Kertokaa se hänelle ja Pikku suorasuu. 70-luvulle tultaessa televisio yleistyi kodeissa ja se vei yleisön teattereista. Uuno Turhapuro -elokuvat pitivät maaseudun teattereita kuitenkin taloudellisesti pystyssä. Samoin ulkomaan spektaakkelit, kuten James Bond-filmit. Elokuvan kulta-aika laantui kuitenkin väistämättä. Kun Nurmen perheyhtiö päätti luopua teatteritoiminnasta, kolmia vuokrattiin Vieno Sarholle, omaa sukua Nurmelle. Hänen kauttaan se vuokrattiin edelleen hänen pojalleen Antti Sarholle. Hän veti teatteritoimintaa oman työnsä ohella vielä 3 vuosikymmentä. Vaikka 70-luvulta lähtien kävijämäärät olivat vähentyneet, nousi elokuvateatteri Kolmio 90-luvulla vielä kerran suosionsa huipulle ja sali täyttyi katsojista. Kauhavalaissyntyisen kirjailijan Antti Tuurin pohjalaisromaaneista tehdyt elokuvat kuvattiin paljolti Kauhavalla, kuten myös Häyt-elokuva, joka oli sukujuuriltaan kauhavalaisen Aleksi Mäkelän ohjaama ja Alex Bardin kirjoittama. Pohjanmaa, talvisota, Amerikan raitti, Lakeuden kutsu sekä Häijyt-elokuvat nostivat tällöin pienen maalaisteatterin
television pääuutislähetyksiin. Pohjalainen junkkari perinne tekee uutta tulemistaan. Tänään sai ensi-iltänsä Antti Tuurin romaaniin, romaanin pohjalta tehty Pohjanmaa-elokuva ja valmistellaan myös Tuurin romaanin pohjalta ensimmäinen talvisotaa käsittelevä elokuva. Pohjanmaa oli kyllä tosi suuri mediatapahtuma. Täällä oli koko Suomen lehdistö ja kaikki media, televisio, radio ja kaikki paikalla. Vaikka laulut komennethan sitten eriksensä! Jussi! Katso nyt tarkkaa, minkälainen levy mulla on kaulas. Notta tunnet sitten, jos musta tuloo päätöön mies. Kyllä mä yli sun tunnen. Mistä sä mut tunnet, jos ei mulla oo päätä? Hajusta. Jos sä Varttipus jo alahalla! Mihin mies lähti ruvalla ilmalla menyä? Ympyrä sulkeutui, kun kolmiossa istuneet kutsuvieraat eläytyivät elokuvan taian vietäminä. Kokien tuon saman lumon, jonka 30-luvun katsojakunta oli kokenut aikoinaan. Nurmen kolmiossa Kauhavalla tätä lumoa kesti 6 vuosikymmenen ajan. Kun Nurmen liiketalot ja tontti siirtyi Kauhavan kunnalle, kaikki rakennukset purettiin vuonna 2001. Antti Sarho oli tuolloin esittänyt elokuvia kauhavalaisille 30 vuotta, eli puolet teatteri kolmion toimiajasta. Hän poisti viimeisenä iltana esitetyn filmin Toy Story 2 filmikelan projektorista, kun elokuva loppui. Kun hän sammutti valot teatterista, sammui samalla yli 6 vuosikymmentä kestänyt elokuvien lumo Nurmen elokuvateatteri kolmiossa.